Ja se on. Täällä on tällainen sää. Elikkäs lupaavalta näyttää. Vai mitä? Hiukset. Wow. Wow. Mä näytän ihan psykopaatilta, kun mä oon sellainen. Nyt on kuulkaas asu päällä. Kengät vielä puuttuu jalasta. Mutta muuten. Täältä me näytetään. Wow. Magic. Ja siellä tulee. Niin. Tämä tuli pimeästä vessasta. Nortikko. Hei! Maalaus. Wow! Meillä kaikilla on. Aasjavar. Mä elän silleen, että silloin mun Jeffree Star meni ASMR. Se oli hankkinut ne kokonaan uudet hampaat. Ja sit se oli semmoista vittipuolista. Se näytti juonit sen hampaan. Tosi oudolla. Siihen se jäpstää. Ihan valkoiset vittipuolista. Nyt mä oon sellainen kääntelee. Sinne se lähtee. Iso maailma, pieni Nortikka. Sä voit aloittaa. Aloititko sen? Joo, aloitin, joo. Siellä menee. Reippaana. Sieltä se tulee! Nää on niin hienoja. Jos käyttäis enemmän kultakorviksi just niin vois, tai jos olisi joku kossi, mihin menis, niin olisi niin hyvä. Katsokaa sitä. Se on niin hieno. Sinne 3 menee tyytyväisenä. Täällä on ihan älyttömän lämmin. Tai siis varsinkin tässä auringossa. Siis joo, musta tuntuu niinku, että mulla on niinku selkeä. Saimme istumapaikat. Ja mulla on tosi mun asumatching viuhka. Mä oon niinku... Näytä sun keskiaikainen tuuletin. On. Tää on tosi niin keskiaikaista. Niin keskiaikaista. Niin keskiaikaista on. Meillä on vielä noin 25 minuuttia aikaa, että tässä alkaa joku se taistelujuttu. Miekkailujuttu kyllä, niin mä oon katsomassa niinku sitä. Food. Se pläänää.
Sä pläänäät. Planning komitea. Mun pitää hoitaa tää. Joo, sä oot niinku ryhmän äiti. Kyllä. Kirjaimellisesti. Bread. Tää on se, mitä keskellä syötiin. Ihan aito keskeä bread. Ja sit siellä on toinen leipä ja varotaan, että varikset ei varasta. On se rankkaa. On se rankkaa. Nordican Roman Empire. Omenat. Omenat. Tää on niin hyvä, tää on hyvä kuvakulma, kun tässä näkyy tää omena ja sit tuli yhden pullo siihen eteen. Ja minä. Ja sinä. Tääkin on tätä keskiaikaista. Siellä on menossa näytelmä. Silloin kirves. Lempibändi! Joo, let's go! Saksalaisia. Hyvä päivää! Good time to play for you. Play for us. Mä haluan tommosen kotiin. Se vaan nukkuu siinä. Mä eilen, tai siis viime vuonna silitin ton. Siinähän se. Mä otan ton kotiin. Kattokaa mikä mulla on. Witcher! Ja sit mä ostin sokerimanteleita, koska ne on niin hyvin pahdetut sokerimanteleita oikeesti. Tää haisee lanta. Mutta varmaan koska tuolla on hevonen. Lanta on nyt läsnä. Siellä jossain se menee, siellä se menee. Mut joo, me ollaan tässä hevospaikalla, koska tässä alkaa kohta peitsitaistelu, peitsiturnaus. Eli me ollaan valmiina. We are ready. Oliko hyviä sokerimanteleita? Ne on hyviä. Kyllä suosittelen. Sieltä löytyy myös suola- ja salmiakkiversioita, et jos joku ei tykkää sokerista. Mun mielestä hunaja-versioista. Se olisi kyllä jo kova. Se olisi vaan vähän varmaan tahmea. Niin. Mut worth it oli. 5 euroa semmonen pieni pussi. Niin ei oo paha. Ei oo paha. Mä haluan kyllä tänään ostaa vielä suklaamansikoit. Ainakin. Mä haluan sen helvetin tarot kotiin. Totta. Ja siis mä mietin, että jos me ollaan täällä hirveen pitkään, niin se on varmaan joku ruoka. Vois ostaa puoliksi. Mutta joo. Mä vien kaikki eläimet täältä kotiin. Sä oot silleen, oho, mitäs tässä nyt näin käy? Lampaat, sit nää hevoset ja sit se toisen hevosen. Joo, nyt hän kuopii maata. Hän sanoi, että ei. Nyt on mielenosoitus. Kyllä.
Abigail meidän lemppari. Ja Henri oli vissiin... Henri taisi olla Abigailin joo, kuljettaja. Ritarin nimi. Niin niin he voitti 20 pistettä. Niinku aika kova. Seuraava oli joku 7 tai 8. 9. Ja sitten yksi oli veti 20 pistettä, niin sille aika kova. Aika kova. Suoristi vaan. Jep. Me ollaan nyt menossa linnaan. Nää yhdet haluaa käydä vessassa. Ja me mennään ottaa vähän kuvia. Vettä! Oikeesti vettä? Mitä täyttää vesipullot? Mut joo. Me löydettiin kuvauspaikka. En mä tiedä kuuleeko tästä mitään kun täällä tuulee niin paljon. Ei niin, täällä tuulee. Varmaan huomaatte kais. Joo, tässä on meidän kuvauspotti. Meidän kuvauspaikka. Oho! No tähän joo. Miten on jakautua? Tossa on penkki, jos haluaa vielä istua. No tossa on hyvä. Joo. Oho, kato! Lähtee mekka. Tätä kais päättämättä. Mä otettiin kuvia. Mä oon niin slay oikeesti, kun mä oon sillä... Slay. Hyvä kun tää on niukkutaan täällä alla. Wow. Tää on niin hyvä, että me ollaan niinku tällä siis. Tossa meidän Pretty Ladies. Siellä on meidän Pretty Ladies. Niillä on Scary Dog Privilege. Joo, me ollaan The Scary Dog Privilege. Pretty Ladies. Siellä ne kuvaa. Siinä on toinen Pretty Lady, mut sä oot vaan niinku slay. No mä Pretty Lady, mä oon slay Pretty Lady. Sä oot niinku badass. The badass woman. Wow, slay, slay, slay. Noniin, slay. Oh, noniin. Tuolla on tommonen kolo. Wow. Me päästiin sisäpihalle. Wow. Hurjaa. Okay, guys. Tai se mä oon tässä. Kuvauspaikka number 2. Wow. Sitten siellä ne yhdet, ne miettii. Me otettiin tässä kuvia. Ja sitten me otettiin tossa yksi. Ja sitten... No nyt menee ottaa. Siellä se. Slay. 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 Girl slay. Ja laittaa masalle kuvia. Slay masa. Ollaan yksisarvisia. Sipsejä, yrttisuolalla ja valkosipulilla. Onko hyvä? On. Omena! Se sai vihdoin omenansa! Mäkin haluun. Wow! Sitten on toinen omena. Ja tuolla on jotkut laulujuttu menossa. Kai. Se on nyt tyytyväinen lapsi. Omena? Kato. Mä astin pikkusarven. Oh my god, nyt me ollaan samiksi. Mullakin sarvi. Pienempi kuin sulla. Niin, mulla onkin isompi. Mulla ei ollut varaa isompaa. Joo, no mä sain tän lahjaksi, so. Mun olikin lahjoitettu. Me lähdetään tän jälkeen kiertää lisää. Kohtalonkortteina, niin jos me tehdään tulevaisuustulkintoja, niin silloinhan ne tulee joka tapauksessa. Erakkous ei ole itsessänsä huono asia, jos ei koe yksinäisyyttä. Mutta tää kun tulee sulle nyt käänteisenä, niin tää voi kääntyä sinne yksinäisyyden puolelle. Näin. Ja sitten täältä kaupan päälle sitten pitäisi sopia reihin. Muista
ostettiin... Makkaraperunainen pituinen tauko. Kyllä, me syödään makkaraperunat ja me vedetään ne yhdet, kun ne on 300 ainoastaan kuitenkin neuvodassa. Niin me sanottiin, että me ollaan täällä, niin ne ehkä tulee tänne, maybe. Mä ostin semmosen vihon, mutta mä voin ottaa sen sitten, kun pääsee kotiin. Ost eest myöhemmin. Ost eest myöhemmin, kyllä. Mutta joo, mä oon miettinyt sellaista vihkoa tosi pitkään. Ei mulla ole tällä hetkellä sille mitään käyttöä, mutta mä tiedän, että koska olen D&D-hommissa mukana ja tällaista, niin kyllä se joskus tulee käyttöön ihan varmasti joskus. Mutta joo, tässä me syödään. Lähdössä. Hän osti vielä sokerimanteleita, koska addiktoiduttiin hänet siihen. Aloitetaan niillä, mutta ei se ettekois. Millä sä et ole? Mutta siis joo. Ilmalla. Eiku Olemme menossa nytten takaisin kohti Hyvinkäätä. Tai mennään autoon ja sitten me lähdetään takaisin kohti Hyvinkäätä. Ja mulla on huomenna, me pidetään synttärit, mun kaverisynttärit. Mut siitä mä en kuvaa mitään, joten joo, mut mä tein kotona vielä minihaulin, että mitä tuli ostettua, mutta näemme silloin, wow! Se kiitää. Toi on semmonen, mama, wait for me! Kiitän alasen pikku sandaaleilla. Niin, still on creepers out for free! Saatte hienon haulin. Tässä on käyntikortteja, jota mä keräilin vähän. Sitten Witcher-kaulakoru, koska tää oli ihana. Tän mä sain Nortikalta, käsin tehty. Ihan älyttömän upea. Ja sitten mä ostin tämmösen vihon. Täällä on niinku tyhjiä sivuja. Koska pelaan D&D:tä, niin tuo on sitä varten. Tulee joskus käyttöön hyvin todennäköisesti. Mutta tämän verran lähti. Mulla on aina jokavuotinen tapa, että ostan yhden kaulakorun keskiaikafestivaaleilta. Viime vuonna oli semmonen lohikäärme miekka-kaulakoru. Niin tämä nyt oli tänä vuonna sitten. Tarttui käteen. Käynyt suihkussa jo ja mun iho on tällä hetkellä älyttömän kuiva, joten mä rupean tekemään skincarea. Kello tulee kohta 8. Joten me ruvetaan tässä tekemään iltahommia, että me ollaan valmiina huomenna mun synttäreille. Ja joo. Vähän pidetään tälleen etuajassa mun synttärit. 25. päivä vasta kesäkuuta on mun oikeat synttärit, mutta joo. Joten kiitos kun katsoitte ja me nähdään ensi videossa.